Eli täällä Amuson haastattelussa näyttelijä Laura Birn uuden elokuvan kuvauspaikalla. Ja kertoisitko hieman, millainen rooli sulla tässä elokuvassa on? Joo. Tämä on elokuvan nimi on East of Sweden ja tämä on tämmöinen jännitysdraama. Ja mä esitän tässä itse asiassa näyttelijä nimeltä Veera Virtanen, joka on Oulun kaupunginteatterissa töissä. Ja se on tässä on elokuvassa niin kuin kolme keskushenkilöä, joiden kohtalot nivoutuu yhteen. Ja kaikki henkilöt on semmoisessa tilanteessa elämässä, että ne ehkä pakenee jotain ja pyristelee kohti uutta alkua tai parempaa elämää. Ja sitten pinnan alla on salaisuuksia, jotka alkaa pikkuhiljaa paljastumaan. Joo, tänään on kuulemma teidän viimeinen kuvauspäivä, niin miten kuvaukset on sujunut tänään ja ylipäätään? No, tosi hienosti ylipäätään tänään, tosi hyvin, mutta ehkä semmoinen pieni haikeus jotenkin siinä päällä. Se tuntuu aina niin oudolta, että on ollut tosi intensiivisesti tehnyt jotain ja ollut siinä maailmassa ja saman työryhmän kanssa ja sitä kiintyy tosi paljon niihin ihmisiin. Ja näin, niin sitten tulee semmoinen haikeus, että nyt se loppuu ja se loppuu kuin seinä, että sitten huomenna mä en näe näitä kaikkia. Aavasta. Okei. No, millaista ohjaaja Simo Hallisen kanssa on ollut tehdä töitä? Ihanaa. Simo on ihan tosi tarkka ja herkkä kuulemaan sille, mikä sille on tämän tarinan jotenkin ydin ja mikä on totta. Ja se on Simon oma käsikirjoitus, mikä on tietenkin tosi... Simo tuntee sen tarinan täysin ja kaikki henkilöt. Et se on ollut ihana ja... Hienolla tavalla haastavaa, että Simo ei ole päästänyt meitä helpolla, vaan aina vielä, että haetaan enemmän ja lisää ja tarkemmin, että se on tosi antoisa. Joo, no mennään sitten myös muihin aiheisiin. Niin sä oot ollut nuoren ikäistä nähden mukana varsin monessa suomalaisessa tuotannossa, niin mitä projekteja sä muistelet erityisen lämmöllä? Kyllä niin kuin, sitä on tosi... Vaikea eritellä, koska niin monet tuotannot muodostuu niin tärkeiksi, mutta nyt kun me satutaan seisoo tässä, mä väistän, koska tuolla näkyy kuva sattumalta, mun kuva seinällä, me ollaan Studio Pasilassa. Ja toi on näytelmästä nimellä Sydänmaa, mikä oli ensimmäinen ammattiteatterissa niin kuin tapahtunut näytelmä, missä mä näyttelin. Sen ohjasi Heidi Rasanen, joka rakas ystävä ja hieno ohjaaja, ja se oli mulle tosi merkittävä ja jännittävä paikka tietenkin, koska se oli ekaa kertaa oikeasti teatterissa. Se esimerkiksi on yksi semmoinen tosi rakas ja tärkeä. Jännä kuva näkyy vaan puolittain, toi menee tuonne kattoon. Joo, no sitten sä oot näyttelijänä erittäin menestynyt ja sitä kautta myös tunnettu, niin kuinka paljon ihmiset pysäyttelee sua kadulla ja miten sä suhtaudut julkisuuteen? No, Suomessa ihmiset kyllä antaa aika paljon tilaa, tai en mä tiedä, ehkä mua ei edes tunnisteta niin paljon, kun ei ole meikkiä ja kaikkea, mutta ihmiset on tosi kohteliaita, ihan ja jo silloin joskus kun lähestyy, niin se on kyllä aina kohteliasta ja tosi kivaa ja kunnioittavaa. Näin. Ja sitten julkisuuteen ylipäänsä mulla on ehkä semmoinen suhde, että tavallaan että mun ammatti on julkinen ja mä oon niinku töitteni kautta esillä ja puhun tosi mielelläni töistäni ja näin, mutta sitten tää mun yksityiselämä on semmoinen asia, mitä mä haluan suojella ja pitää sen niinku omanani. Joo, no onko sulla olemassa vielä jonkinlainen semmoinen haaverooli, jolla sen sä haluaisit vielä päästä, mitä sä et ole vielä päässyt tekemään? On, niitä on. Maailmahan täynnä hienoja tarinoita ja näin, ja mä uskon, mutta ei ole mitään semmoista yhtä klassikkoa, että tää mun on pakko saada. Mutta äsken mä kyllä rupesin miettimään, kun me tehdään tässä just nyt tässä elokuvan tarinassa, mä tekee Wojciechia, ja kun mä kuuntelin, kun Johannes Holopainen näytteli Wojciechin osaa siinä pienessä pätkässä, niin mä rupesin miettimään, että Wojciechin rooli olisiko aika hieno tehdä joskus. No niin, kuulitte täällä ensin. Joo, no sitten, onko sulla sitten näyttelemiseen liittyvä joku suurempi haave, jonka sä haluaisit vielä toteuttaa? Haluaisitko vaikka ulkomailla enemmän pyöriä tai... Ois se ihana. Kyllä mä rakastan tehdä töitä Suomessa, mutta kyllä mun mielestä olisi ihana matkustaa ympäri maailmaa ja päästä tekemään tätä työtä muualle. Joo, no kysytään tämmönen jokerikysymys. Mitä mieltä olit, kun tuolla Oscareissa tapahtui se kämmi? Se oli ihan kauhea. Mä en nähnyt kyllä sitä, mä en pystynyt valvoa. Silloin mun oli pakko nukkua, kun oli töitä, mä kuulin siitä. Se oli kyllä aika kauhea, mutta onneksi ei se sitten kai ole niin vakava, mutta innoittava hetki.
Joo. Ja sitten ihan loppuun kysyisin vielä, että mitä projekteja sulla on seuraavaksi näköpiirissä? Onko jo jotain, mistä voi puhua? No nyt mulla on muutama päivä semmoisessa meksikolais-suomalaisessa leffassa, mitä kuvataan Turussa, niin Bayonetta-niminen elokuva, niin siinä mulla on muutama päivä. Mutta sitten siitä eteenpäin, niin katsotaan, mä en niistä vielä uskalla myöhemmin sitten lisää. Miten oot siihen projektiin muuten päätynyt mukaan, meksikolais-suomalaiseen? En itse asiassa tiedä, se on Matila Rör Productionin niin kuin tuottama Suomen puolelta ja sieltä mun otettiin yhteyttä ja sitten mä menin tapaamaan tätä ohjaajaa, meksikolaista ohjaajaa. Ja Meksikoon? En, valitettavasti. Okei. Kamppiin. Joo, okei. Okay. No, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.